Moi Martta! Tässä on sulle supernopeat lämmittelyliikkeet sitä ratsastusta varten. Elikkä hae sulle hyvä syvä kyykky. Ajattele, että paino on siellä kantapäällä, että saat pohkeisiin venyvyyttä myöskin. Ja voit tukea sinne eteen lattialle, yritä saada lantiota alas. Jos saat kyynärpäät polvien väliin, hyvä. Ja voit työntää kyynärpäillä polvia vasten tolleen vähän auki. Ja jos tuntuu, että tänne asti et mene, niin sit sä voit tuoda silleen, että sulla on varpaat sinne sivulle päin ja kyynärpäät tonne polven viereen. Ja työnnät sinne sivulle, mutta samalla niin kuin nojaat itse sun jalkoihin. Ja silleen tavallaan niin kuin haet sieltä semmoista nojaa, että periaatteessa pystyt jalat rentouttaa. Tosta. Siitä lähdetään liikkeelle. Sitten kokeilet saada sun varpaista kiinni. Jos et saa varpaista, niin tuot kädet tänne alas muualle. Mutta ajattele siinä, missä sulla on jalat, niin tuu tänne etunojaan. Ja taas jalan takaosa saa venyä. Ja sieltä tullaan syväkyykkyyn ja avaa rintakehää, tuot katsetta ylös. Muutaman kerran käy täällä. Vähän semmoista, että saat jaloille liikettä. Ja huomaa, mulla pyörähtää ja varpaat vähän eteenpäin, kun mä menen tänne eteen. Ja ne pyörähtää vähän tonne auki, kun mä menen tonne alas. Sanotaanko vaikka 3-5 kertaa tässä. Saat lonkkii vähän liikettä sieltä ja lämmitystä. Hyvä. Sitten puhuttiin siitä pohkeesta. Niin nyt lähdetään sillä lailla, että lähdet venyttämään sitä pohjetta. Ja ajateltiin sitä vähän niin kuin soturi ykköstä, mikä on siellä joogassa. Niin ajattelin, että olet suurin piirtein suorassa linjassa ja polvi on siellä eessä koukussa. Painat tuolta takaa pohjetta sinne maahan. Se voi tuntua, kantapäätä, se voi tuntua siellä pohkeessa. Se on ihan fine. Ainahan se tuntuu siellä, missä tarve on eniten. Eli se voi tuntua siellä pohkeessa. Mutta ajattele myöskin, että se tuntuisi tässä lonkassa. Eli työnnät lantiota eteenpäin. Huomaa, mitä tapahtuu mun takimmaiselle polvelle. Se ehkä ihan vähän koukistuu. Sitä voit ajatella painamalla sitä tonne taakse. Mutta sekä pohkeeseen että lonkkaan. Ja tässä voit vähän viedä käsiä tänne ylös ja kiertää niitä täältä auki ja mahdollisimman kaukaa sitä ympyrää. Niin että saat sitä rintakehää kunnolla auki ja aktivoitua myös selän puolelta. Ja pysy tässä asennossa ja kierrätät käsiä tuolta takaa auki, vaikka sen 5 kertaa niin kuin mä nyt tein. Ja huomaa, mulla on heti kädet tälleen isosti tähtimäisesti auki. Että koko käsivarrenne, myöskin täältä ne lihakset vähän rauhoittuu ja venyy ja aktivoituu. Toinen puoli, paina kantapäätä sinne lattiaan, työnnät lantiota eteenpäin, polvi koukussa ja sieltä 5 kertaa. Ja voi olla, että kun sä tuot kädet tänne ylös, niin se tuntuu täällä lonkassa vielä enemmän. 3. 4. ja 5. Isosti tuolta takaa. Hyvä. Sitten vielä vika, että saadaan ylävartaloon vielä vähän liikettä. Tässä menen näinpä eka. Niin tuut tämmöisen polvinojaan. Vastakkainen polvi, vastakkainen käsi tulee maahan. Ja nyt tässä sä voit lähteä taas suoristamaan sitä takimmaista jalkaa. Saahan sitä lonkan koukista ja sieltä vähän auki. Joko kämmentä tuot lattiaan, tai sitten kyynärpäätä lähdet hakemaan lattiaan. Ja sitten kierretään tonne ylös. Ensimmäinen kierto, silleen kaikessa rauhassa. Haet hartiaa pois korvasta tonne taakse. Mieluummin vaikka vähän osoita tonne taakse takaviistoon kuin suoraan ylös. Ja sitten pumpataan, tullaan tänne alas. Ja kierretään alas. Ja kierretään. Ja mennään näitäkin semmoinen 5 kertaa molemmille puolille. 5 on hyvä luku. Se on vähän enemmän kuin 3 ja sit kuitenkaan ei liikaa. Jos haluat hitaasti ja nautinnollisesti tehdä sisään hengitys tuolla ylhäällä ja ulos hengitys täällä. Kämmenet tulee maahan. Pieni alaspäin katsova koira siellä oikein hyvä sinne pohkeille. Ja vastakkainen jalka tulee. Ja jos tuntuu pahalta, niin tää takimmainen polvi saa olla lattiassa koko ajan. Yes. Ja sieltä taas ensimmäinen silleen hitaasti. Ja kun ajatus on kuitenkin siinä, että saat rintarankaan kiertoa, niin täällä ylhäälläkin voit vähän aikaa vaan hengailla.
Ja 2. Ihana iso venytys sinne. 3. Ja 4. Ja 5. Hyvä. No nyt kun alkuun päästiin, niin sittenhän me vielä viedään käsiä tänne taakse ja suoristetaan kyynärpäitä ja avataan rintakehää mukavasti tonne. Hei, kokeile näitä ennen ratsastustuntia ja huomaa ja tunnustele, että miltä se istunta ja ryhti vaikuttaa.